Nimeni on Robert Sandström, olen töissä Arlalla hankinta- ja logistiikkapäällikkönä. Arla on kansainvälinen meijeriyritys. Suomessa se on toiseksi suuri ja meillä on noin 400 työntekijää ja maitoa haetaan 370 tilalta. Olemme ajaneet Ivecolla 2 vuotta ja meillä on nyt 2 Iveco-kuorma-autoa käytössä maidonkeräilyssä. Valitsimme ajaa Iveco SV:llä, koska se sopii erittäin hyvin kriteereihimme. Mahdollisuus ajaa biokaasulla oli ehkä tärkeintä, koska se on tällä hetkellä ympäristöystävällisin polttoaine. Iveco SV on osoittautunut hyväksi mukavuuden ja viihtyvyyden kannalta. Se on moderni kuorma-auto, joka kulkee myös erittäin hiljaisesti biokaasumoottorin ansiosta. Kuljettajat ovat olleet erittäin tyytyväisiä auton ergonomiseen tilaan. Palvelu ja luotettavuus ovat meille erittäin tärkeitä toimittajaa valittaessa. Aikataulut ovat tiukat ja maitoa pitää hakea tiloilta juuri oikeaan aikaan. Iveco-korjaamot sijaitsevat kätevästi reitin varrella ja ne ovat täyttäneet kaikki huoltovaatimukset.